Morjesta! Mä oon Tommi Asuntokehältä. Meidän intohimona on valmistaa viihtyisiä koteja. Ensiasunnon hankinnassa yli 10 vuotta sitten tuli tehtyä asunnon remontti, joka haasteellisuuden lisäksi yllätti niin työmäärässä kuin kuluissakin. Meidän tapa tehdä on vanhasta asunnosta kuin uusi asunto niin, että ei tarvitse kuin kantaa huonekalut sisälle ja aloittaa asuminen kauniissa kodissa. Monet asiakkaamme on tehnyt aikaisemmin remonttia kotona ja nyt osaa arvostaa, kun pääsee valmiiseen kotiin ilman pölyä ja pauketta. Meidän kauttamme saat valmiin paketin remontointuna ja ei tarvitse esimerkiksi stressata erillisten remonttilainojen saantia ja rahojen riittämistä sekä monesti tulevia yllätyksiä remontissa. Moi, oon Matti Asuntokehältä. Ostan asunnot, jotka remontoimme ja myyn valmiit remontoidut kodit. Suunnittelemme remontit asiakkailtamme saadun palautteen pohjalta kehittäen ja meidän 15 vuoden kokemuksella. Suunnitellessa kunnioitamme arjen toimivuutta ja käytännöllisyyttä. Meille tärkeitä ovat kestävät materiaalit, kuten laadukkaat keittiömme, jotka valmistuvat Kaarinassa Jasa-keittiöllä. Keittiöt ovat saaneet hyvää palautetta asiakkailta. Olemme halunneet rakentaa tyylikkään ja luonnollisen skandinaavisen tyylin koko asuntoon ja sama tyyli löytyy kaikista kohteistamme. Se luo turvallisuutta, kun koko asunto on käyty läpi eikä tule yllätyksiä vastaan muuton jälkeen. Remontointi alkaa asbestitutkimuksista, luvan hakemisesta ja remontin suunnittelusta. Purkutyön jälkeen tehdään kosteusmittaukset ja mahdollinen kuivaus, jos kosteutta löytyy. Kylpyhuoneessa vesieristeen asennus vaatii huolellisuutta, kuten myös kaatojen tarkastus ja asennus. Kaikki työt dokumentoidaan ja valvotaan mittauksista aina lopputarkastukseen asti. Ennen kaikkea haluamme, että uuden kodin ostaminen meiltä on turvallista. Asuntoihimme kuuluu aina takuu työn, materiaalien ja koneiden osalta. Kaikella on vähintään 2 vuoden takuu. Pari esimerkkiä, millaisia korjauksia on tullut ostajien toiveena. Esimerkiksi irronnut lista, joka käytiin hoitamassa kuntoon, jumiutunut liukuovi korjattiin taas toimivaksi. Me remontoimme, jotta sinä voit keskittyä elämään.